Moi! Mitkä japanilaiset asiat on suosittuja Suomessa? Monet ei tiedä, että japanilainen Toyota on Suomen suosituin automerkki. Myös jotkut saarivaltion TV-sarjat ja videopelit on rakastettuja Suomessa. Japanilainen ruokakulttuuri hiipii pikkuhiljaa tänne, mikä on hienoa. Sen voi nähdä omin silmin, ainakin täällä Helsingissä, kun kävelee kaupungilla. Tällä videolla mä puhun muun muassa näistä asioista. Suomen ja Japanin kulttuureissa on joitain yhteisiä piirteitä. Jotkut asiat on tietenkin hyvin erilaisia. Varmaan osittain siksi japanilainen kulttuuri on suosittua Suomessa. Siinä on jotain tuttua, mutta se usein yllättää myös. Tiedätkö sä, miten japanilainen ja suomalainen karaoke eroaa toisistaan? Karaoke on aika suosittua myös Suomessa. Japanissa kaveriporukka vuokraa oman pienen karaokehuoneen, tai suhteellisen pienen. Suomessa karaoke tapahtuu baarissa niin, että kaikki voi nauttia sun laulusta. Japani on myös suosittu matkakohde suomalaisille. Mä en ole vielä käynyt siellä. Silloin kun mulla oli viimeinkin tarpeeksi rahaa matkaa varten, niin alkoi pandemia. Sitten mun vaimo tuli raskaaksi, niin nyt se on vähän monimutkaisempaa. Mutta matka Japaniin kiinnostaa mun vaimoa myös. Mä uskon, että me matkustetaan sinne vielä joskus, ennemmin tai myöhemmin. Kun joku kertoo mulle, että hän on käynyt Japanissa, niin mä ajattelen joskus, että hei, mun piti käydä siellä ensin, koska mä puhun japania, mutta ei elämä niin toimi. Jos opettelee jonkun kielen, niin taivaasta putoaa lentoliput. Ei se niin mene, ainakaan yleensä. Ja mä olen myös onnellinen niiden puolesta, jotka on päässyt käymään siellä. Mä olen oppinut elämässä, että kateus on vähän myrkyllinen asia. Tony Robbins sanoi mun mielestä jotain sellaista, että jos on kateellinen, niin se liittää kipua siihen asiaan, mitä itse haluaa, ja niinpä on epätodennäköisempää, että itse saa sen. Jos sulla on Suomen passi, niin sä saat matkustaa Japanissa ilman viisumia 3 kuukautta. Jos sä olet käynyt Japanissa, niin kirjoita siitä kommenteissa ja kerro, minkälainen matka se oli tai mitä sä haluaisit nähdä Japanissa. Myös muut kommentit on hyvin tervetulleita. Japani on yksi mun lempipuheenaiheesta, niin mä odotan innolla teidän kommentteja. Japanin kielen opiskelu on suht yleistä täällä Suomessa. Melkein kaikki osaa puhua englantia ja mä luulen, että sen jälkeen monet miettii, että no mitä seuraavaksi. Ja Japani on niin mielenkiintoinen kulttuuri, että se on luonnollinen valinta monille. Kuten mä sanoin, mä puhun itse japania. Mä opiskelin sitä noin 4 vuotta joka päivä. Japanin kielessä on joitain piirteitä, jotka on aika eksoottisia ja mielenkiintoisia. Mä en sano, että se on ihan outoa avaruusolioiden kieltä. On täysin luonnollista, että mitä kauemmaksi menee omasta kotimaasta, niin sitä erilaisempaa kielen rakenne ja piirteet yleensä on. Yksi mielenkiintoinen asia japanin kielessä on sen persoonapronominit. Persoonapronominit on Suomessa siis minä, sinä, hän, me ja niin edespäin. Outo juttu on se, että japanin kielessä persoonapronominit on avoin sanaluokka. Monet niistä on
alun perin substantiiveja. Syy on se, että Japanin kulttuurissa perinteisesti on ollut vähän epäkohteliasta viitata suoraan toiseen henkilöön. Siksi on ilmestynyt kiertoilmauksia, jotka viittaa esimerkiksi henkilön asemaan tai sijaintiin. Kun mä haluan sanoa japanin kielessä minä, niin mä käytän itse sanaa boku. Sen alkuperäinen merkitys on miespuolinen palvelija tai orja. Boku käyttää myös sitä tarkoittavaa kanji-merkkiä. Mä olen miettinyt, että ehkä mä alan käyttää ore-sanaa jossain vaiheessa. Ehkä se voisi saada jotkut rentoutumaan enemmän mun seurassa. Ehkä sen avulla puhuja, ainakin miespuolinen puhuja, on mun kanssa samalla tasolla. Ehkä mun olisi hyvä käyttää sitä silloin, kun mun japanilainen kaverikin käyttää sitä. Entä jos henkilö on mua paljon vanhempi? Mun pitää vähän tutkia asiaa. Mutta mä luulen, että boku ei aiheuta mulle ainakaan suuria ongelmia. Siksi mä käytän tällä hetkellä sitä sanaa. Suomen ja japanin kielen äänenjärjestelmässä on joitain yhteisiä asioita. Esim. Molemmissa kielissä on pitkiä ja lyhyitä äänteitä. Riippuen äänteen pituudesta sanan merkitys voi muuttua. Japanin kielessä on myös suht vähän äänteitä, vaikka se on monin muin tavoin hyvin rikas kieli ja kaunis kieli mun mielestä. Mutta niin, siinä on suht vähän eri äänteitä ja joitain yhtäläisyyksiä suomen kieleen. Ehkä osittain sen takia se on niin kiva kieli, varsinkin monille suomalaisille. Ei tarvitse ponnistella paljon, että japanilaiset ymmärtää meitä. Täydellinen ääntämys on tietenkin eri asia, mutta vain vakoojat tarvitsee täydellistä aksenttia. Japanin peruskielioppi on suht yksinkertainen, siksi perustason keskustelut on suht helppoja. Toisaalta mä sanoisin, että harvalla ihmisellä on käytössä kovin tehokkaat opiskelutekniikat. Ilman niitä homma ei ole helppo, vaikka sä asuisit Japanissa tai sun ympärillä olisi japanilaisia. Jos haluaa oppia puhumaan jotain kieltä, niin mä sanon, että on tärkeää kuunnella niiden ihmisten neuvoja, jotka on oppineet oikeasti puhumaan sitä vierasta kieltä. Vieras kieli on sellainen asia, että vaikka sitä osaisi vain vähän, niin siitä voi olla silti yllättävän paljon iloa. Siksi mä suosittelen tutustumaan tähän kieleen, jos se kiinnostaa. Japanin kielen opiskeluun on tosi paljon materiaalia. Haisig-tekniikalla voi opiskella suht nopeasti myös kanji-merkkejä, eli kiinalaisia merkkejä. Anime on melko suosittua Suomessa. Suomessa on jopa anime-lehti, joka ilmestyy 4 kertaa vuodessa. Japanin kielessä anime tarkoittaa muuten mitä tahansa animaatiota. Se on voitu tehdä vaikka Amerikassa tai Suomessa. Suomen kielessä ja englannissa anime tarkoittaa vain japanilaisia animaatioita tai piirrettyjä. Tosi monet suomalaiset on nähnyt Studio Ghiblin ja Miyazakin animaatioita. Ne on upeita. Mun lemppari on ehkä Liikkuva linna, mutta siitä on aika kauan, kun mä oon nähnyt ne. Ehkä tässä iässä mä voisin arvostaa joitain muita Studio Ghiblin elokuvia eri tavalla. Mutta mun lempianime on ehkä Samurai Champloo. Se on aika hauska anime, varsinkin se jakso, missä on se hollantilainen. Kirjoita kommenteissa, jos sä olet katsonut tätä sarjaa. Samurai Champloo sijoittuu Edo-kauden Japaniin, niin siinä on mielenkiintoista
Japanin historiaa, mutta silti siinä on myös hip-hop-kulttuuria, mikä on aika huvittavaa, koska hip-hoppia ei oltu vielä keksitty edes Yhdysvalloissa. Eli se on anakronismi, jos haluaa käyttää hienoa sanaa. Mutta semmoista anime ja taide joskus on. Välillä siinä rikotaan rajoja. Tosi monet suomalaiset on katsonut 90-luvulla tehtyjä muumianimaatioita. Muumit keksittiin Suomessa, mutta tämä piirretty sarja piirrettiin Japanissa. Japanilaiset sävelsi hienot musiikit myös siihen. Jos sä opiskelet suomea, niin mä suosittelen tätä Language Reactor selain lisäosaa. Niin kuin näet, näin sun ei tarvitse tarkistaa sanoja niin paljon sanakirjasta tai Google Translateista. Siinä säästää aikaa. Ne muumit, jotka on nyt Yle Areenassa, niin ne ei ole japanilaisten tekemiä. Jotkut perheet näyttää lapsilleen mieluummin ysärimuumeja. Ysäri tarkoittaa 90-luvun asiaa tai ihmistä. Aika monet suomalaiset tykkää Pokemonista. Mä kuulin, että tässä kuussa Pokemon täyttää 30 vuotta. Kun mä olin lapsi, niin mä katsoin joskus Pokemonia telkkarista, eli televisiosta. Mä muistan, että aluksi siinä telkkariohjelmassa oli joku laulu, jossa laulettiin, että mun pitää kerätä ne kaikki tai jotain sellaista. Mutta siitä tuli pieni skandaali. Joidenkin mielestä se aivopesi lapsia ostamaan Pokemon-tuotteita. Mutta jossain vaiheessa se laulu leikattiin pois niin, että sitä ei kuulunut enää Suomen Pokemonista. Hey kids, do you love Chimpokemon? Yes. Well now you can buy your very own. I've got to buy Chimpokemon. I've got to buy it. I've got to buy it. Now you can collect them all. Furry cat, Donkey Trump, Penguin, Shoe, Lamb Toy. Collect them all and you can become Royal Crown Chimpoko Master. Royal Crown Chimpoko Master, holy All the Chimpokemon are in stores now. Chimpokemon is super you love toy number one. Got to buy it, Chimpokemon! Mom, there's a toy store, Mom. Now, let's go, toy store. Eric, South Parkin Pokemon-parodia-jakso oli aika hauska. Sen voi katsoa laillisesti South Parkin nettisivuilta. Pokemon-videopelit on myös aika suosittuja. On aika siisti juttu, että älypuhelinpeli Pokemon Go on saanut jotkut ihmiset kävelemään enemmän. Tästä on tehty jopa tieteellisiä tutkimuksia Suomessa. Mä latasin Pokemon Gon eilen mun kännykkään ja kokeilin sitä vähän. Se vaikuttaa kyllä aika hauskalta peliltä. Pokemon-pelit ei ole ainoita suosittuja japanilaisia pelejä. Suurin osa Suomen pelikonsoleista on japanilaisia. Nintendo ja PlayStation on molemmat kotoisin Japanista. Ne on suosituimmat konsolit Suomessa. Suomessa pelataan esimerkiksi Elden Ringia ja Final Fantasy-pelejä. Mä pelasin lapsena Super Mario-pelejä mun serkkujen luona. Heillä oli Nintendo. Me pelattiin PC:ltä videopelejä meidän kotona. Mitä japanilaisia pelejä sä olet pelannut? Oletko sä oppinut niistä peleistä jotain japanilaisesta kulttuurista? Suomalaiset lukee japanilaisia romaaneja ja dekkareita aika paljon myös. Haruki Murakami on ylivoimaisesti suosituin japanilainen kirjailija täällä Suomessa. Joka vuosi ilmestyy myös Japanista kertovia tietokirjoja. Mun tytär on tykännyt Mestari etsivä Peppunen lastenkirjoista. Ne on munkin mielestä aika hauskoja. Monet suomalaiset tykkää mangasta. Ainakin täällä Helsingissä monesti pienissäkin supermarketeissa myydään niiden suomenkielisiä käännöksiä.
Kuten mä sanoin, jotkut japanilaiset autot on hyvin suosittuja ja hyvämaineisia täällä. Moottoripyörät on usein kans japanilaisia. Teollisuudessa käytetään paljon japanilaisia laitteita ja koneita, mutta niistä jutuista mä en tiedä paljoa. Jos sä olet käyttänyt sun töissä japanilaisia laitteita, niin kirjoita siitä kommentteihin. Mua kiinnostaa myös teknologia. Sushi on ollut jo pitkään aika suosittua Suomessa. Mä tykkään sushista ja mä syön sitä silloin tällöin. Viime aikoina Helsinkiin on ilmestynyt muutama raamenpaikkaa. Matchaa sisältäviä juomia saa tosi monista kahviloista. Isoissa ruokakaupoissa on myynnissä joitain japanilaisia nuudeleita, mausteita ja juomia. Helsingissä on myös Tokiokan myymälä, missä myydään vain japanilaisia tuotteita. Mikä on sun lemppari japanilainen ruoka? Mitkä japanilaiset asiat on suosittuja sun kulttuurissa? Näitä videoita voi nykyään myös kuunnella Spotify-alustalla. Mä yritän saada nämä myös muille podcast-alustoille pian. Kiitos kun katsoit tämän videon kokonaan ja nähdään taas. Moi moi!